Niin, morjesta. Nyt ollaan lähdetty ajohommiin tässä ja laitettiin sillä edellisellä videolla tähän loksettiin nämä ajokamppeet päähän. Nyt on tosiaan ajettu tuohon purkiin 6 kuitukuorman tähän purkiin ja niin seuraavaksi olisi tarkoitus lähteä hakemaan koivukuorma metästä. Eiköhän lähde. Joo, mä hakkiin tältä uralta perältä, keräsin jo yhden kuorman 6 kuitua. Ja tänne jäi koivuahan täällä on paljon ja muutamia tukkeja on. Oli semmonen tässä kupletin juoni, että ajan ne samoissa kuormissa koivujen kanssa ne vähät tukit mitä on, niin kun ei oo mitään värimerkkausta tuossa kourassa millä nämä on tehty tänne, niin niitä ei taho erottaa jos ne pistää tuonne kuitukuormaan niin ne tukit sitten niin 6 tukkia ja jos on 6 kuitua samassa niin eipä niitä taho sieltä erotella, että herkästi käy niin, että ne saattaa mennä joku tukki tuonne kuitukassa, niin nyt ei käy semmoista, kun ne on koivujen kanssa ne tukit samassa, niin saa ne sieltä, ne purkaisen sitten löytyy siitä kuormasta ja onhan ne koivu on tehty 3, niin ne on pitempiäkin, niin kyllä varmasti erottuu sieltä. Tässä on vähän on yritetty kiertää tuossa vähän. Joo, täällä varmaan näkyy, täällä on haapaa aika paljon tällä kuviolla, niin näkyy varmaan niin kuin joissain kohdissa näkyy, että on ehkä tihiäksi jätetty, missä on haapaa, sattuu olemaan semmosia ryhmiä, niin tuolla kuusten välissä, niin no
tarkoitus ne haavat käydä jossakin vaiheessa kaulaamassa täällä, niin ne ei ala sitten vesomaan. Niin kuin tässäkin tulee nyt tässä on vähän liian kapia tämä väli, mutta ihan saa ajaa tarkoituksella tuosta. Siihen tulikin pikku vekki tuohon haapaan. Mutta tuo kaulataan tuokin pystyyn, niin tuossakin kohti se on sitten tuo ajoura normaali levyyn. Mä kun tuossa hakkasin tämän, niin tässä on, mahtaako se näkyä, sitä on lunta tullut sen jälkeen kun hakattu, mutta tässä on kyllä pyritty kaikki havut laittaa tähän uralle, että ja varsinkin niissä kohti missä on niinku tässäkin on kuusta tuossa, niin tuo on havutettu kunnolla, että ei menis nuo juuren niskat tuossa telojen alla, kun tätä lunta ei ole oikein suojaamassa nyt ollut tänä talvena kovinkaan paljon. Käytännössä ei ollenkaan. Semmosta. Tämä on tosiaan, oiskohan tämä ura jotain, mitähän tämä nyt olisi, 250-300 metriä. Sitä luokkaa pitkä. Tämä on tosiaan se kuvio, josta mä kerroin siinä hakkuuvideolla. Tätä oli yritetty männylle uudistaa, mutta se ei ole onnistunut. Tämä kaikki kuusi mitä tänne on tullut, tää on luontaisesti tullut tänne. Hyvin paljon eri kokoista, että jotkut on varmaan näistä kuusista saattaa olla tuolla ylempänä, kun tämä on tämmönen vähän rinne, että nousee tuonne vasemmalle päin, niin siellä on isoimmat kuuset on varmaan on 40 senttiä on tyveltä. Mutta sitten on pääasiassa on kuitenkin tämmöstä, niin kuin tässä on tämäkin. Tämä tai oikeastaan pienempääkin. Oikeastaan niinku tuommoista niinku tuossa, niin tuon kokosta on pääasiassa tämä ollut tässä tämä kuusi. Sermi pistetään tuonne noin tuohon kohti. En tiedä miten se näkyy sen kameraan tämä homma. Siitä haluaa heti tulla maata mukaan. Otetaanpa noin. Joo. Jaha. Siellä on päät vähän taas miten sattuu, mutta eiköhän ne sinne tasannut. Tuo yksi vaan oikeastaan tuonne. Niin. Oho. Nyt osuu kamera kyllä tuohon. Joo. Pientä säätyä ja taas jatketaan. Joo. Eipä sinne jäänyt mitään. Pitää muistaa, että tämä on tämä kamera tässä otassa, kun kuikkipi tuonne mitä siellä kaikkia on. Oho, no niin. Joo.
Mitäs mä olin kertomassa? Niin, tästä metikosta, niin tämä on reilu 6 hehtaarin tämä on tämä kuvio tässä. Tämmönen. Omasta mielestä ihan hyvässä kasvussa varmasti on tämä ollut ainakin tähän asti, ja nythän tämä tulee olemaan tämä kuusikko. Niin kun katsoo, niin on noissa aika allalla olevissa oksissa on vihiriä noissa, että tervettä kuusikkoahan tämä on. Jätänpä tuo yksi tuota mukaan. No. Niin. Mutkasta koivua on tällä perällä. Nyt otetaan tuo yksi pikkunen tukki tuota matkaa. Pistetään se tuonne. Vasemmanpuoleisen pankon päälle. Vasemmanpuoleiselle pankoille. Joo. Tuosta otetaan tuo yksi tukki taas kyytiin. Joo. Miskö se tulee? Mäpä on taas joku opiskelijamotokuski tehnyt erikoisella tavalla tuohon nuokin. Se näkyy olevan yksi ihan mitättömän pieni kuusikujun pätkä, mutta enkö tuolla samassa. Tää menee polttopuuvärkiksi nimittäin nämä koivut tästä. Näitä ei keitetä mihinkään. Nää menee polttoon ja tuokin haluaisi tulla mukaan tuo. Ei se tullut kuitenkaan, kun pikkusen ojenti suoraksi puomia, niin sai pois tuo yhden latuksen. Näyttäähän tämä kamera. Täytyy tämän näyttää. Tuo sama lisä se on ollut. Siinä hakkuuvideossa oli vähän liian ylös näytti tuo kamera. Se oli vähän huono.
huono, mutta niin nytpä minä tiedän, missä kulmassa tuon tarvii olla. Otetaanpa painaa noita. Sielläpä ne menee. Jaha. Mä sittenkin näin. Hirven jälkiä on aika paljon täällä. Tuossakin on mennyt. Tässä on tosiaan taas, kun katsot, tuossa noin, tuolla on laitettu korkealle, yritetty laittaa näitä, että jos kävisi niin huono tuuri, että ei otas ajamaan ja tulisi monta kytäsenttiä lunta, kun tämä on tämmönen yhden miehen hakku- ja ajo-operaatio täällä, niin löytyisi vielä sitten isompien lumisatteiden jälkeen nämä täältä. Semmonen on kupletin juoni. Aha. No eipä ne halua asettua taaskaan. Noin.
Tässä on ihan mukavan kokoisia koivuja. Tuon kokoiset asettuu hyvin tonne kyytille. Jos olisi kaikki tuommoisia, niin he ei haittaisi, vaikka niissä on vähän enemmän mutkaakin. Niiden kanssa kyllä pärjää sitten, kun ne olisi noin isoja. Niin. Se on tympiä tuommoista jotakin kampiakselikoivua aijaa ja on se kyllä hakatakin niin melkoista värkkäämistä, että vähän tarkoituksella tälle videolle tämmösen kohan valakkasin, missä on vähän suorempaa tavaraa. Toki tuotahan olisi voinut ei saa yhteen kouralliseen mitenkään, mutta niin en tiedä, jos tästä ei tule kunnon videota, niin saatan kuvata sitten toisen ajovideon tuosta kerran havukuitua. Saa nähdä, riippuu minkälaista materiaalia tästä tulee. Tämä on nyt viimeinen video. Ei video, kun viimeinen kuorma tälle. No on tämä varmaan viimeinen videokin tälle päivään, mutta alkaa tuo kello olla sen verran paljon, että tähän on tämän kun saa ajettua tuonne laanni, niin viisaa tältä päivää. Tässä oli niin mahtavia kuusia ja tuolla sitten takana semmonen väliosa ei oikein mitään kasva. Täällä on semmosia aukkopaikkoja siellä täällä, kun tämä on luontaisesti syntynyt, niin sillä tähän tuli tämmönen mutka, että mä jätän nämä tähän niin sopivalla välillä tämän kokoisiksi. Nämä kuuset tässä, että antaa siinä lihua, tulee kunnon tukkeja. Ja kaikki, kun enemmän ole kuitenkaan samaan kourallissa. Siellä on joku oksanrehko, mutta tuo tipahtaa tuonne sitten kun puretaan tätä kuormaa. Oikeastaan voisi laittaa tuon tuonne väliin. Noin. Tää. Meillä on taas yksi tommonen tosi vänkkyrä tuolla alla. No sillä.
laittaa tuonne keskelle, niin sitten siinä on täyskuorma. Tämmöstä. Tämä nyt on vähän tämmöstä värkkäämistä. Mä en oo mikään oikeasti kaivinkonemies, että mä en oo mettäkonemies oikeasti. Mutta kyllä ne jotenkin välttävästi osaan tämä omasta mielestäni tämä homma. Perhana tekisi mieli ottaa vielä nuo 2, mutta en ota. Tosiaan tuossakin on tuommoisia paljon, että on haapaa kuusen vieressä lähellä kasvamassa, niin nuo kannattaa käydä kaulaamassa. Ja kun on semmonen metsäomistaja, jolla on intua tehdä, niin se käy kaulaamassa nämä moottorisahalla nuo. Niin ne ei ala sitten vesoamaan, että kun jonkun vuoden siinä on, niin ne voi sitten kaataa sitä pois. Että tehdä polttopuuta tai jotain. Jos on. Täällä on isojakin haapoja, että niistä voi hauttaa vaikka jotakin laudelautaa. Tuo haapahan se kun kaulaa, niin sehän ei lahua, vaikka se on useamman vuodenkin, että saattaa 10 vuotta olla, että jos se pysyy pystyssä, niin se ei lahua sisältä, että siitä voi vielä sahata jotakin hyvinkin pitkän ajan päästä, niin se on aivan kun se sahaa halki, niin se on aivan niinku tuore, yhtä kirkas sisältä. Että semmonen juttu. Tässäkin on aika iso haapa, mutta tuolla alempana on vielä isoja tuolla päin. Se laskee tämä maasto tuonne, niin tuolla on tosi isoja haapoja. Ne on ihan kenttäsirkkeli puuta sitten. Tässä on ollut uran kohdalla joitakin haapoja, niin mä pistin vaan nuriin niin niistä tulee, kun nykyään pitäisi sitä lahopuuta jättää, niin niistä tulee sitten maalahopuita tänne. Se oli joku ötökkä, joka elää tuossa kuolleessa haavassa. Se on kirjanpainajan luontainen vihollinen, mutta minä en muista yhtään, minkä niminen se on, se ötökkä. Mutta semmonen juttu tuossa selvisi kerran.
tiedä näyttääkö tämä miltään kamerassa, mutta tässä on koko ajan noustaan tänne Laania kohti, niin tämän lujempaa ei oikein hyvä ajaa tässä. Eilen illalla satoi tuota lunta tuohon päälle. No eilettää ajettuja tuohon, mutta niin saa tuommoinen lumikerros päälle. Joo, tosiaan nyt puretaan tästä varsitieltä tämä kuorma, eikä tuolta metään puolelta, kun tämä on tämmönen tuolla umpiperä, tuonne ei oo kulkua, siellä ei ole kenelläkään ei oo nyt savottaa tämän tien varressa kuin minulla, ja tämä ei muutenkaan ole tämä tie pitkä kuin kilometrin pätkä, tässä on tätä suoraa, että ei aleta sen takia tekemään tuohon leviää aukkua tähän tien varteen, että saatais purkaa tuota metään puolelta. Tuonne ei kesälläkään oo sen kummempaa kulkua, mitä normaali metsätalouskäytössä tarvii, niin sit sen verran on kulkua, että syksyllä on hirvimiehet kulkee, mutta niillä on tällä perällä semmonen autokanta, että niitäkään ei haittaa, vaikka tiessä on vähän telanjälkiä. Ja jäässähän tämä nyt on tämä tie muutenkin.
tuo yksi tukki. Kaksi on tuossa vierekkäin. Nuo tukit tuonne väliaikaisesti tuohon. Tuolla oli vielä jotain tuolla reunassa. Otetaanpa nämä tuolla. Viskataan nämä vielä tuonne tukkipinnoon. Se ei olekaan kovin iso pino täällä tuo. Menköpä tuonne alas, kun haluavat tuonne suuntaan mennä. Noin. Nyt sermi tuohon lähelle, niin saadaan tämä koura tuonne kyytiin. Noikkää. Siinäpä se oli tämä kuorma. Tämä kuorma oli tässä. Eikä siinä, niin kiitos kun katsoit. Paina yläpeukkua videolla.